kirja on vienyt minut erilaisille seikkailuille. Uusien oppimiskokemusten äärellä. Matkalle maailman ääriin. Paikkoihin, joihin mä en ehkä pääsisi niin kuin ilman kirjoja. Matkoille ympäri maailmaa, historiaa ja tulevaisuuteen. Lukeminen antaa minulle tietoutta. Turvallisen ja rauhallisen tunteen. Paljon ideoita. Uusia elämyksiä. Hyvän fiiliksen aikaa. Niin kuin nollata. Lukeminen tuntuu parhaimmillaan inspiroivalta ja vapauttavalta. Seikkailulta. Hiljaisuudessa. Mielenkiintoiselta. Sellaiselta matkalta, jonka varrella saa paljon uusia ystäviä ja paljon uusia kokemuksia.